Siis minkä takia mä oon täällä takana ja sä oot edessä? Että eihän kukaan edes kuuntele radioa. Kyllä, monet mökeillä ja autossa kuuntelee, että on aika paljon kuuntelijoita. Mut ei se ole edes kukaan tunne. Mut tuntee kaikki, kun mä oon koko ajan telkkarissa ja sit mun kaikista tilaisuusista, niin mä oon aina se päähenkilö. Onko sulla joskus semmoinen olo, että susta itsestäkin tuntuisi, että sä olisit niinku aika narsistinen ihminen? Mistä se tohtori nyt oikein puhuu ja mikä tässä paketissa oikein mättää?